Moikka moi! Katsotaan pikaisesti Oriflamen tilaus jaksolta 5. Ja jakso 5 on voimassa muistaakseni 2.4. asti. Ja tilasin pari uutuustuotetta demotuotteena tälleen ennakkoon, niistä sitten vähän myöhemmin. Mutta aloitetaan suihkugeelistä. Tää on harmikseni ehkä poistumassa. Eli rakastava mansikka lime kuoriva suihkugeeli. Tää tuoksuu ihan Twister-jäätelölle ja on tosi semmoinen herkullinen, raikkaan makea tuoksu. Sitten hammasharjoista oli diili, eli kun osti hammastahnan, niin sai sitten hammasharjan kaupan päälle. Se vaan piti itse muistaa sitten sinne tilaukseen laittaa, että ei toimitettu niin kuin automaattisesti, vaan piti ihan tämän hammasharjankin tilausnumero sitten kirjata ylös. Mutta ne oli semmoisessa tarjouksessa. Sitten Tender Careilta oli tullut uutuus. Tämmönen aprikoosiversio, niin tämän tilasin testiin. Sitten ostin kaikki kynsilakat, mitä oli tullut uutuutena. Nämä on The One-sarjan Gloss and Wear sävyt. Ja niitä on 5 kappaletta. Ja Oriflamen sivulla oli sanottu, että nämä on niin kuin auringon polttamia sävyjä. Eli eivät ole siis semmoisia raikkaan puhtaita sävyjä. Täällä on tämmöinen vihreä soft moss. Sitten löytyy dusky mauve, eli tämmöinen niin kuin likainen violetti. Sitten Dewy Grey on nimensä mukaisesti tämmönen harmaa. Sitten pitää luuntata, että mikä tää koko nimi on. Creamy Sunset. Ja sitten Milky Red. Ja nämä on kaikki tosiaankin tämmösiä vähän niinku aika lailla vähän harmaan sävyisiä. Että niissä on vähän semmoista tummaa pigmenttiä jokaisessa. Sitten uutuustuotteita. Seuraavan kampanjan on tulossa uusi Discover California Beach tuoteperhe. Tosin ei tähän tule kuin tällä hetkellä taitaa olla vain suihkukeeli sekä sitten palasaippua. Ja sitten ne kivat uutuudet. Ne on todella raikkaan näköiset. Ja nämä on hiusnaamioita. Tässä on 30 milliä per pussi, eli riittää luultavasti ainakin 2-3 kertaan näistä pusseista. Ja nämä tulee tosiaankin myös jaksolla 6, ja nämä oli 2,5 euroa kappale siellä kuvastossa. Ja täältä löytyy banaaninaamio on kuiville hiuksille, avokado on kaikille hiustyypeille, ja mango on sitten värjätyille hiuksille. Eli jokaiseen tarpeeseen on sitten oma naamio. Ja siinä olikin minun Oriflame-tilaus tästä 5. jaksosta. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!